Tontin rakennuskanta on rakennettu vuonna 2000. Tontin suuruus on noin 12 000 neliötä. Kiinteistö sijaitsee Torkon kaupunginosassa lähellä Tampere-Helsinki-moottoritietä. Sijainti on erinomainen teollisuuden ja kaupan tarpeisiin. Lähistölle on sijoittunut muun muassa Itellan ja Inexin logistiikkakeskukset. Rakennus on varustettu kuudella kappaleella ikkunallisilla nosto-ovilla. Ulkoseinien yläosassa on ikkunanauhat, joiden avulla halliin saadaan myös luonnonvaloa. Ikkunat ja ovet ovat hyväkuntoiset. Katos on kooltaan 175 neliötä, teräsrunkoinen, profiilipelti verhottu. Katos on sähköistetty. Vesikatteena on luokan 2 bitumikermikate. Vesikaton tuuletus on hoidettu alipainetuulettimeen, osittain kokoajakanavilla. Vasemmalla näkyvä kylmähalli on kooltaan 135 neliötä. Kylmähalli on puurunkoinen, teräsbetonilaatallinen tila, joka on tarvittaessa helppo muuttaa lämpimäksi tilaksi. Hallin pohjapinta-ala on 600 neliötä ja vapaa korkeus 4 metriä. Tontilla on lainvoimainen asemakaava. Teollisuustontille saa rakentaa teollisuustoiminnan harjoittamiseen liittyviä rakennuksia. Piha-alue on tasattu lähes tontin koko alaltaan. Piha-alue on murskesorapintainen. Lattia on pölysidottu teräsbetonilaatta. Lattia on hyvässä kunnossa. Hallissa on koko hallin levyinen siltanosturi, nostokyvyltään 3 tonnia. Nosturirata on noin puolet hallin pituudesta. Sähköliittymän teho on suuri. Se riittää jopa tulevien laajennusten tarpeisiin. Halli on varustettu tiheällä valovirta- ja voimanpistorasioinnilla. Hallissa on hyvä työskentelyvalaistustaso. Hallin valaistus on toteutettu 45 kappaleella roiskesuojatuilla 12 putken valaisimilla. Hallissa on pesupaikat varustettuna 3 öljyerotetulla lattiakaivolla. Lämmitysmuotona on öljykeskuslämmitys. Toteutettuna hallin osalta suorattavin kiertoilmapuhaltimin. Puhaltimet mahdollistavat hallin lämpötilan säädön aluekohtaisesti. Rakennuksen ilmanvaihto on toteutettu lämmön talteenotolla varustetuilla ilmanvaihtokoneilla. Lisäksi hallissa on paukaasun poistoimuri. Toimisto ja sosiaalitilat ovat kooltaan 44. Sosiaalitiloissa on 2 erillistä WC:tä ja peseytymistilat. Peseytymistiloissa on 4 erillistä peseytymispaikkaa sekä 2 suihkua. Rakennuksen runkona on teräspilarit ja liimapuukannattajat, joiden päällä profiilipelti ja lämmöneristeet. Seinät ovat siporex-elementtejä. Rakennuksen runko on hyvässä kunnossa.